Tosiaan. Ite ollaan aika paljon kaljaa. Ota, no niin. On tässä tämmönen. Ei oo, siinä se on 8 Tosiaan päkkiä. isken kaljat vielä. 8 päkkiä, aika hahaa. Täällä on vielä lisää kaljaa. Siellä on kaljaa. 8 kaljaa lisää. Konno, niillä saa äijäillä. On tosiaan. Ei mitään Reijo. Mennäänkö ykösellä? Olisiko, hei, juonko ykösellä kaljan Tämmönen- tässä? Oho! Joo, kalja yköistä. Ota siitä otatko sotin tuosta, jos juon ykösellä yhden kaljan? Kehtänkö mä vielä korkata tätä? Suuttuko iska paha? Ootko sä ennen juonut noita iskan kaljaa? Ootko sä joskus? Nytkin juo isken kaljaa. Mä juon ykösellä yhden. Mä parikelle putteri se itekin juo yköllä. Se tuoppi oli täällä. Vaikka kännissä mä unohdin, että tuoppi oli täällä, vaikka mä menin keittiöön ehti tuoppia ja se olikin tässä. Mitä kaljaa sulla on? Sofiero. Tää on 4. 5.2. Sukaa se kuohuu noin paljon. Onko hyvä? Eiks oo? Tuo Sofi on se parempaa kuin tuo kun. Täältä kaljat vielä kylmää. Tän Eläkäpä jonnet hupaktako siellä chatissa. Iso tasa. Minäkin jo ykkösellä vielä. Joo. Perkelee jonnet siellä